Oli rauhallinen ja tähtikirkas yö. Juuri sellainen yö, että mitään outoa ja ihmeellistä ei voisi kuvitella tapahtuvan. Jästien nukkuessa sikeästi pimeydestä laskeutui valtava moottoripyörä, jättikokoinen hahmo satulassaan. Hagrid-niminen jättiläinen jätti huopaan peitellyn käärön Likusteritie 4 oven eteen. Huovan alla nukkui pieni vauva. Harry Potter, poika joka elää. Seuraavan 11 vuoden ajan Harry asui Dursleyn perheessä kamalien kasvatusvanhempiensa luona. Kunnes eräänä päivänä hän sai kirjeen, jossa hänet kutsuttiin tylypahkan noitien ja velhojen kouluun. Hagrid vei Harryn viistokujalle ostamaan mitä eriskummallisimpia koulutarvikkeita. Irvetan velhopankissa Hagrid kävi holvissa 713 hakemassa nuhruisen paketin ja kertoi Harrylle, että se, mikä se sitten olikaan, olisi paremmassa turvassa tylypahkassa. Pian sen jälkeen Harry meni tylypahkan pikajunaan laiturilta 9:43 ja jätti jästimaailman kauas taakseen. Dumbledore nousi seisomaan. Tänä vuonna kolmannen kerroksen käytävä on kiellettyä aluetta kaikilta, jotka eivät halua kuolla hyvin tuskallisella tavalla. Harry laittoi lajitteluhatun päähänsä ja toivoi, että hänet valittaisiin rohkelikkoon, eikä luihuiseen. Vai ei luihuiseen, sanoi hattu Harryn korvaan. Sinusta voi tulla jotain suurta. Sinulla on ainekset päässäsi ja luihuisesta saisit paljon apua matkallasi suuruuteen, eikö? No jos olet varma, ole sitten. Rohkelikko. Tylypahkan noitien ja velhojen kouluun. Minä olen koulun rehtori Albus Dumbledore. Tylypahkassa piilee salaisuuksia joka paikassa, Harry. Joten kannattaa katsella ovien taakse. Kunhan pidät mielessä, että joidenkin asioiden on tarkoituskin pysyä salassa. Esimerkiksi tänäkin aamuna käännyin väärään suuntaan ja päädyin huoneeseen, joka oli täynnä suklaasammakoita. Mutta kun palasin takaisin sinne, niiden tilalla oli ikävän sorttinen lauma tulirapuja. Nyt ylös portaita ja oppitunneille! Äläkä sitten myöhästy! Hei Harry, minä olen Ron Weasley. Muistatko minut? Veljeni Fred ja George haluavat näyttää sinulle yhden jutun. Seuraa perässä. Seuraa perässä, Harry. Harry, me voidaan näyttää, miten tylypahkassa pitää liikkua. Ekaluokkalaisena sinulla on paljon opittavaa. Seuraa meitä, niin annamme salaisen oppitunnin. Nähdään myöhemmin pimeyden voimilta suojautumisen tunnilla. Onnea matkaan, Harry! Nyt opetamme sinut kiipeämään. Juokse kirjahyllyä kohti, äläkä pysähdy, niin lähdet kiipeämään. Kirjahyllyn päällä on Bertiebottin joka maun rakeita. Kerää kaikki rakeet, mitä löydät, ja tule sitten tapaamaan meitä seuraavaan huoneeseen.
Oikein hyvä. Kokeillaan seuraavaksi hyppäämistä. Juokse reunalle ja hyppää ylipainamalla hyppäyspainiketta. Jos putoat, voit kiivetä takaisin ylös ja yrittää uudestaan. Tavataan seuraavassa huoneessa. Me mennään oikotietä. Nähdään sitten siellä. Räyhähenki Riesu. Siitä on vain pelkkää harmia. Riesu ei erityisemmin tykkää ekaluokkalaisista, joten pidä varasi. Nuori Potter-ruuma on! Minun nimeni on Alat selvästi oppia. Tylypahkasta löytyy kaikenlaisia jänniä herkkuja. Voit kerätä ne ihan vain juoksemalla niitä päin. Suklaasammakoista saat lisää energiaa. Bertie Bottin jokamaun rakeita on hauska kerätä. Mekin keräämme niitä. Me tarvitsemme 25 raetta, Harry. Tule sitten, kun olet kerännyt tarpeeksi. Tule tapaamaan meitä, niin kerromme, miten tunnille pääsee. Kiitos, Harry. Emme pärjäisi ilman sinua. Tarvitsemme rakeita, kokeitamme varten. Tässä on sinulle velhokortti. Olet ansainnut sen. Kiipeä kirjahyllyjen päällä olevasta salaisesta kulkutiestä, niin pääset ensimmäiselle loitsutunnille. Onnea matkaan! Harry Potter! Minä olen Drago Malfoy ja sinun on parempi muistaa se. Tässä ovat luihuustoverini Grabbe ja Goyle. Me luihuiset voitamme tietysti sekä tupapokaalin että huispausmestaruuden. Sinun kannattaa pysyä poissa tieltä, Potter. Mennään, kaverit! Hesi siitä, Potter, ja pysy kaukana tästä käytävästä, jos henkesi on sinulle kallis. Kukaan ei pilaile armusvaran kustannuksella. Mitä se oli? Matkoi hesi siitä, Potter, ja pysy kaukana tästä käytävästä, jos henkesi on sinulle kallis. Mitä se oli? Hei, Harry. Minä olen Hermione Granger.
kaukalta suojautumisen tunnille pääsee tästä ovesta. Seuraa perässä. Minä olen professori Orvo. Tänään opettelemme suojautumaan pimeyden voimilta kumoitusloitsun avulla. Tämä on kumoitusloitsun symboli. Paina nyt hiiren painike pohjaan. Tee samanlainen kuvio ja päästä sitten irti painikkeesta. Pisteitä kerännyt tupa voittaa lukukauden päätteeksi tupapokaalin. 5 pistettä rohkelikolle. Yritä uudestaan, Harry Potter. Herra Potter, loitsu onnistui tätä täydellisesti. 10 pistettä rohkelikolle. Yrität tällä kertaa vähän nopeammin, Herra Potter. Herra Potter, 15 pistettä rohkelikolle. Yrität tällä kertaa vähän nopeammin, Herra Potter. Erinomaista, Herra Potter. Loitsu onnistui tätä täydellisesti. 20 pistettä rohkelikolle. Mainiota! Nyt voidaan siirtyä kumoitushaasteeseen harjoittelemaan. Seuraa minua, Herra Potter. Tähtää kumoitusloitsu pitämällä hiiren painiketta pohjassa. Heitä loitsu päästämällä painikkeesta irti. Kokeile sitä tuohon tynnyriin.